mihin ristituloa sitten kannattaa käyttää? Tässä yksi sovellusmahdollisuus. Tehdään kirjan tehtävä toisella tavalla. Tehtävä numero 283. Kuinka kaukana piste P on suorasta, joka kulkee pisteiden A ja B kautta? Eli tätä etäisyyttä kysytään. Muodostetaan vektorit, jotka lähtevät pisteestä A, pisteisiin B ja pisteeseen B. Eli AB-vektori ja AB-vektori. Sen jälkeen me voidaan laskea näiden vektoreiden AB ja AB välille muodostuvan suunnikkaan pinta-ala ja toisaalta myöskin suunnikkaan sivun pituus, eli sivun pituus AB. Ne me osataan laskea suunnikkaan pinta-ala ristitulon avulla ja sitten tämä vektorin pituus AB ihan vaan vektorin AB-pituutena. Pinta-ala on toisaalta laskettavissa myöskin kanta kertaa korkeutena. Jos mä merkkaan kantaa C-llä, niin pinta-ala olisi kanta kertaa korkeus, eli C kertaa H. Nyt mua kiinnostaa erityisesti, mikä tuo suunnikkaan korkeus on. Eli kuinka kaukana piste P on suorasta on sama kuin tuon suunnikkaan korkeus. Mä haluan saada selville sen. Mä haluan tietää H. Mä saan sen selville, jos mä jaan pinta-alan C-llä. Pinta-ala mä saan selville ristitulosta ja sen pituudesta. Ja C mä saan selville vektorin AB-pituudesta, jota mä oon merkannut pikku a-lla. Eli lasken ristitulon ja sen pituuden, lasken vektorin A-pituuden, jolloin mulla on pinta-ala jaettuna kannalla, niin korkeus jää jäljelle. Lasketaan sitten se ristitulo. Eli äsken opittiin, että voit tehdä tämmöisen neliön, IJK, IJK, ja sitten vektoreiden kertoimet. Mä otan nyt ensin tuon AB-vektorin kertoimet, jotka on -1, 0 ja 1, -1, 0 ja 1. Ja sitten sama sille AB-vektorille, eli 7, -1 ja -3, ja toistetaan ne tänne oikeaan neliöön samanlaisina. Sitten lähdettiin menemään. Iitä kerrotaan 0 tai millä tahansa muulla, niin tulee 0 iitä. Jiitä kerrotaan 1 ja 7 tulee 7 jiitä. K:ta kerrotaan -1 ja -1 tulee +1 k. Toiseen suuntaan mennessä piti muistaa vaihtaa merkit. Iin kertoimet 1 ja -1. 1 -1 on -1, mutta se vaihdetaan nyt siis +1. Jiitä kerrotaan -1 ja -3, eli +3, mutta vaihdetaan merkki, tulee -3. K:ta kerrotaan 0 tai millä vaan tulee 0. Tai siis tarkoitan, että 0 kertaa 7 on 0. Okei. Nyt kun tämän sieventää, niin tulee I plus 4J plus K. Tämä on ristitulovektori. Ja tämän pituus kertoo tuon suunnikkaan pinta-alan. Lasketaan siis ristitulovektorin pituus, joka on 11 plus 14 plus 11 ja siitä 4 juuri. Eli 4 juuri 18. Ja sitten sen kannan pituus on vektorin A-pituus, eli 4 juuri 2. Ja nyt mä haluan tietää suunnikkaan korkeuden. Korkeudeksi jäi ristitulovektorin pituus jaettuna kannan pituudella. Jakolaskussa voidaan kirjoittaa yksikin 4 juuri yhteisen jakolaskun ympärille, eli tästä tulee 4 juuri 9, joka on 3. Siis pisteen etäisyys suorasta on tasan 3. Voit selvittää sen siis jatkossa myöskin tällä lailla, tai tarkistaa tällä lailla, kuinka vaan haluat. Itse saat siis päättää, kumpiko on sulle mielekkäämpi tapa. Se, mikä kirjassa opetetaan, vai tämä ristituloilla laskettava pisteetäisyys suorasta tapa.